Puhtaassa luonnossa kasvaa vertaansa vailla oleva raaka-aine, joka taitavissa käsissä jalostetaan yksi kerrallaan kuvan kauniiksi koristeesineiksi, käyttötavaroiksi ja koruiksi, todellisiksi puisiksi jalokiviksi. Tätä kaikkea on Woodjevel. Raaka-aineena käytetään pääasiassa visakoivua, joka saadaan erikoistoimituksena suoraan metsänomistajilta. Puun laatu on tarkkaan valvottua ja tuotantoon kelpuutetaan vain käsin valikoidut puun parhaimmat osat. Koko tuotanto tehdään käsityönä omassa verstaassa. Valikoima käsittää yli 800 erilaista tuotetta, joista jokaisen valmistuksessa on useita työvaiheita. Taitavissa käsissä puu muotoillaan tarkasti. Herkkä luonnonmateriaali hioutuu kevyellä kosketuksella moneen muotoon. Silkin himmeän pinnan viimeistelee taitava koristelu ja luonnonmukainen pintakäsittely. Aidosta poron sarvesta ja puusta saa aihionsa käsin valmistettu puukko. Taottu terä sekä nahasta ommeltu tuppi antavat paitsi ylellisyyden leiman, myös pitkän käyttöiän. Jokainen Woodjevelin puukko on täysin ainutlaatuinen yksilö, jota arvostetaan sekä lahjana että arkipäivän käyttöesineenä. Woodjevel on perheyritys, joka suunnittelee tuotteet itse alusta alkaen. Koko tuotantoketju tapahtuu saman katon alla. Näin varmistetaan tuotannon osaaminen, tasainen korkea laatu ja nopeat toimitukset jälleenmyyjille ympäri Suomen ja asiakkaille koko maailmaa. Jokainen tehty esine on aito Woodjevel-tuote, joka on valmistettu alkuperäisistä suomalaisista raaka-aineista. Woodjevel sijaitsee Kolarissa keskellä Lapin kaunista luontoa hyvien liikenneyhteyksien varrella. Sinne on helppo poiketa matkalla esimerkiksi Kilpisjärvelle tai Norjan vuonoille ja tuntureille. Myymälässä on laaja valikoima erilaisia tuotteita, jonka lisäksi henkilökohtaisesti voi tutustua tuotantoon niin pienissä kuin isoissa ryhmissä. Myymälän yhteydessä on uusi kahvilaravintola, jossa voi vierailun lomassa nauttia esimerkiksi pientä suolaista ja makeaa kahvin kanssa, lounaan seisovasta pöydästä tai tasokkaita annoksia ruokalistalta. Verkkokauppa osoitteessa www.woodjevel.com on auki 24 tuntia vuorokaudessa. Internetissä voi tutustua satojen tuotteiden valikoimaan ja sieltä löytyvät myös yhteystiedot. Woodjevel myös valmistaa tuotteita erikoistilauksesta toivomusten mukaan esimerkiksi personoiduiksi liikelahjoiksi. Tervetuloa tutustumaan Woodjeveliin.